Hello YouTube, pitkästä aikaa. Mä en oo tehnyt vlogeja moneen kuukauteen. Oikeastaan mulla on ollut tosi kiire mun koulun ja töiden ja treenien kanssa. Mutta nyt mä oon back. Mulle kuuluu ihan hyvää. Mä pääsin Bikini Fitness-tiimiin. Ja mä oon niin onnellinen siitä, että mä pääsen vihdoinkin oikeesti tarttuu mun unelmasta kiinni ja menee kohti niitä unelmia, mitä mulla on. Joten näillä näkymin mä kisaan keväällä 2023 Bikini Fitnessessä. Ja nyt mä oon oikeastaan vaan totutellut siihen arkeen ja siihen elämän tyyliin. Mä oon aina elänyt tosi terveellisesti ja urheilu on ollut aina osa mun elämää, mutta tietysti kyllähän se elämä muuttuu ja arki muuttuu siinä, kun sun täytyy esimerkiksi ihan tavallisetkin lounaat ja aamupalat käyttää vaan kautta. Niin. Kyllä se vaatii totuttelua ja nyt oon päässyt treenaamaan tosi kovaa. Mä rakastan treenaamista. Mutta salit meni kiinni ja mulla ei oo mitään paikkaa, mihin mä menisin treenaamaan salille. Joten mä treenaan tällä hetkellä kotona. Ja itse asiassa tänään on treenipäivä, joten te pääsette mukaan. Pääsette näkee, että minkälainen treeni mulla on, kun mä en oo salilla. Mä teen kuminauhoilla. Tämä tässä on mun uusi paras ystävä. Ja me ollaan tekemisissä joka ikinen päivä. 240. Kuusi kertaa 4 on 240. Siinä on prepit valmiina, ne menee jääkaappiin ja sitten mä syön lounasta. Mua aina naurattaa nää mun ulkoiluasut. Mä aina toinen toistaan hienompia. Mulla on kumpparit, tiimiverkkarit, toppatakki ja myssy päässä. Sit menoks. Kävin kaupassa samalla, ostin vähän kanaa lisää. Tässä on 2 pakettia kanaa. Sitten kalkkunanfileleikettä, nää on niitä ohuita. Tykkään niistä, ne on tosi hyviä. Ja sitten täysjyvä kauratyynyjä. Laitetaan testiin. Ja sitten taas parsakaalia. Ei mitään isoja ostoksia nyt, mutta jotain. Mä syön nopeasti vielä välipalaa ennen kuin mä treenaan. Niin mä jaksan paremmin. Mulla on hirveä nälkä. Mä kävelin varmaan tunnin ulkona. Mulla on ihan punaiset posket. Ja oli kyllä ihanaa kävellä tuolla. Näki auringonlaskun ja semmoista. Peace.
raised by Dallas, make it hurt. Sain treenin tehtyä ja mun poikaystävä tuli kotiin. Ja nyt mulla on enää illallisen syönti ja iltapalan syönti. Siit pitää käydä suihkussa. Ja mä varmasti katon vaan telkkaria loppuillan. Että ei mitään ihmeellistä. Kiitos kun olit mun päivässä mukana. Tää on hyvin tavallinen tai tavallisen näköinen vapaapäivä mulla, kun ei ole mitään töitä tai mitään ihmeellistä, ja nyt kun salitkin on kiinni, niin täällä kotona mä vaan puuhastelen. Joo, ei mitään ihmeitä. Mutta kiitos kun katsoit tämän videon, se merkitsee mulle tosi tosi paljon, ja pidä huolta itsestäsi ja lähimmäisistäsi, ja nähdään ensi videossa. Moi moi!